Erkka, eilen niukka tappio IFK:lle, peli ratkesi siinä kolmannen erän lopussa. Millainen suoritus on nyt nähty joukkueelta tässä parina päivänä tällä viikolla? No, jos katsotaan ihan toi IFK-peli, niin ei se kyllä parasta peli ollut kummaltakaan joukkueelta. Että 55 minuuttia oikeastaan semmoista aika tasasta peliä. Ei hyvää peliä. Meidän puolustuspeli toimi jotenkuten, sen takia olla omissa siihen asti, mutta hyökkäyspeli me ei saatu sitä energiaa, mitä me ollaan haettu. Sitten tämmöinen erikoistilanne, missä nukahdettiin ja sen jälkeen jouduttiin siinä lopussa takaa jo asemaan ja menetettiin se peli. Ei missään tapauksessa meidän osalta, niin ehkä niitä huonoimpia pelejä, mitä me ollaan pelattu. Me ollaan tossa nyt, kun on tappioita tullut, niin me ollaan monessa pelissä oltu selvästi parempia ja me ollaan silti jonkun virheen takia hävitty ne pelit. Huolissaan pitää olla ja pitää pystyä parantamaan, mutta ei se suoritus ole ihan heikko tällä hetkellä. Millaisia asioita tänään kävitte joukkojen kanssa läpi, varmasti kuitenkin vähän pureuduitte tuohon eiliseen peliin vielä? No, oikeastaan eiliseen ei kovin kauheasti. Et käytiin muutamat asiat läpi siitä ja pidettiin hyvä jääharjoitus ja pyritään unohtamaan edellinen peli taas niin nopeasti, koska nyt tulee kova peli. Tulee ässät ja vielä lauantai-iltana Porissa, niin se on kova paikka ja sieltä lähdetään pisteitä hakemaan. Niin, Pori tiedetään, aika fanaattinen kotiyleisö just lauantai-iltan siellä vastassa. Millä, nyt kun on kuitenkin myös paljon nuoria pelaajia mukana, millaisia asioita sinne pitää korostaa, että huomenna paketti pysyy kasassa? No, ennen kaikkea siellä pitää pysyä paketti kasassa, että pystytään tekemään yhdessä asioita. Me ollaan nyt ihan nämä vieraspelitkin, mitkä on ollut vaikeita, niin me ollaan pystytty kuitenkin pelaamaan siellä ihan hyvin. Mä uskon, että me ollaan yllätysvalmiita. Ehkä S:t on jopa tällä hetkellä ennakkosuosikki nimenomaan sen takia, että meillä on nuoria nyt paljon kokoonpanossa ja se antaa meille semmoisen altavastaajan tilanteen lähteä tuohon peliin. Pari sanaa loukkaantumistilanteesta. Onko huomiselle tulossa muutoksia tuosta eiliseltä? No, kyllä meillä tällä hetkellä näyttää siltä, että me Haali saatais kokoonpanoon mukaan ja Riksa on tärkeä pelaaja meille. Siitä me saadaan niin kuin hyvä runko kolmanteen kenttään, tai onko se ykköskenttä, mikä se on, mutta niin kuin hänen ympärille on helppo rakentaa ketju ja me saadaan ihan eri tavalla siitä voimaa. Hyvä. Kiitos, Erkka. Joo, kiitos.